mä muistan sit, kun tota paluu IFK ja me operattiin samaan aikaan junnuissa, niin sulla oli sitten tota lempinimi Lädis Lädä. Mistä, mä muistan kyllä itse, miten se meni, mutta muistat sä, että miten se syntyi sitten? Mun mielestä se on tullut silloin, kun me asuttiin siis lapsena, mä olin noin 4-8-vuotiaana asuin Ruotsissa Malmössä, ja sitten tuli takas Suomeen ja meni IFK, ja sitten oli tota, niin IFK pikkujunnuihin, ja siellä oli Erkki Norman niminen valmentaja, ja sitten mä en ole varma, että onko se siitä, että tuli niin kuin Lätäkön yli Ruotsista Suomeen, vai että onko se niin kuin tämä Meelaren järvi, että siitä niin kuin Melart, Meelare, Lätäkö, mutta siitä tota lähti se, ja se on vieläkin se kulkee mukana. Kyllä. Tulit niin sanotusti ison lätäkän takaa. Kyllä. Huikee, sulla on monta lempinimiä niin kuin aina hienoilla miehillä on, ja sit sulla on myöskin Urmo on sun lempinimi, niin pystyt sä avaamaan minkä verran, että mistä se tulee. Oh, se onkin semmonen tarina, että oltiin tuolla, olisiko se ollut Paloheinässä vai, ei kun Malmi jäähallilla, kesäreenit, kesäjää, ja sitten Max Wern, maailman kovin kikkelipoliisi. Terkkui vaan sinne pelaajyhdistyksen hallitukseen. Mä tulin suihkuun ja sit se kysyi, että miksi sulla oli äsken kun kehtaanko näitä kertoa julkisuuteen? No sanotaan vaan näin, että se lempinimi kulki, tai Urmo on lyhenne urheilumunasta, ja jätetään se vaan siihen.